No niin, hyvät naiset ja herrat. Katsotaan yhdessä, kuinka helppoa on rekisteröityä Hoblyyn toimijaksi. Aloitetaan nettisivuiltamme osoitteesta hobly.app. Luodaan uusi Hobly-tili, vahvistetaan sähköpostiosoite sinne tulevalla koodilla ja kirjaudutaan sisään. Sitten alkaakin hauska vaihe, eli pääset täyttämään organisaatiosi tiedot profiiliasi varten. Täyttele sitten ihan rauhassa ja huolellisesti, ei suinkaan tarvitse olla yhtä nopea kuin tässä videossa. Valitse omiin tarpeisiisi sopiva paketti, tarkista, että kaikki tiedot ovat oikein ja sitten ei enää tarvitse tehdä muuta kuin lisätä maksutiedot, niin olet valmis. Eikö ollutkin helppoa?